Ootko ajan? No pannuta nyt ees! No enkä. Me eteenpäin. Sano jotain äykästä! Tiedä. Tää on tänään tubes! Mä oon perusvamppi. Mä oon perusvamppi. Se on kyllä huomattu. Laitat sinne nimeksi perusvamppi Elimällä. Mut Pois. sit niillä kusee, jos ne kaatuu, niin ne ei pääse enää. On siinä keulintarauta. Ei kun ei ole sotu Ei se sivussa. ota maahan. Tuohan olisi ihan helppo keulua, jos olisi keulinta. Itse asiassa ei. Itse asiassa olisi, jos laittaisi tarpeeksi silleen tälleen ja näin sen, niin se ottaa siihen. Ja renkaat. Vittu minä arvon, Me narran kun toi levii toi vitun penkki. tai tuo selkänoja. Kuuli palaa. Nyt se menee tonne. Ei tuu ne. Ne. Neuvot viskaa ja loppuu tila. Pannuta nyt. Se olisi loppu. Oikein. Niin viimeisen sekunnin kanssa. Pannuta! Pannuta! Nyt se käyttää sit jarrua. Ei, siis käsillä. Käyttää käsillä jarrua. Niin. Endo. Tuohan on ihan helppoa. Ui vittu mitä kuuluu. Kohta pannu. Ei. Vittu mitä kulmaa oikeesti. Nyt voi vähän enemmän ottaa kulmaa. Ota vähän lisää kulmaa! Ei